Ajattele. Sinne. Ja suomalainen avaa nyt tämä energisentti, ja siinä on meillä pari muistamista. Ja se jälkeen sitten maailmanmestaruuskilpailuun, ja noin 50 kilpailuja paria on mukana. Ja joukossa moninkertaisia maailmanmestareita, kovia kantajia ja todella kansainvälinen joukko. 21 maasta on mukana kantajia täällä. Eli kyllä ehdottomasti Suomen kansainvälisimpiä kesätapahtumia on kyseessä. Ja muistakaa semmoinen ihan selkeä asia sillä, mistä käsillä levitti mennä hyvin pärjää. Puhu se mitä kieli ja hyvä sen ei ole mitään. Ihan loistava esimerkki, että hirveästi puhuu, niin kyllä ne nyökyttelyä ei ole mitään. Kyllä. Se kansainvälisyys on sitä. Ja yleisöllä on tärkeä tehtävä erittäin tässä seuraavan tunnin aikana, nimittäin jokainen kantopari ansaitsee raivokkaat kannustukset, ja jokainen pari täällä on voittaja, itsensä ylittäjä, paitsi että myöskin esteiden ylittäjä. Niin, sekin vielä. Tämä on ihan loistavaa, näin se on. Maailman äärikologista, Australia on jo aika kaukana. Australia johtaa mitalitilastoa tällä hetkellä. Australia on tänään myöskin joukkue, että se on voittanut Australia. Eli mitalitilaston kärjessä 2-0-0. Sanoppa muuta, ja muitahan me lasketaan, että mehän katsotaan ihan oikeasti näinikkäästi. Todella hieno homma, että ne on täällä. Ihan varmasti sitä lähtivät tänne, että ottavat mitaleita, niin nyt niitä on tullut ihan kasaan päälle. Ja yleisö, teille vielä yksi pyyntö sitten tuo avajaisparaatti, kun tulee. Kun Suomen lippu tulee tähän kohdalle, niin tehdäänkö sillä tavalla, että nostaa sitten ylös ja laittaa hattupiesa. Sovitaanko näin? Kyllä. Ja molemmilla puolilla sama. Ja jos on kaksi hattua piässä, niin voi olla molemmilla. Niin, kyllä, kyllä. Jos on naapuri siinä vieressä huomannut, sen niin voi. Ja ei ole yhtään tarpeetta sillä, niin tännehän saa matkamuistua aika hyvästi sillä, että jos ottaa naapurista hapun ihan kohtuullisuus syystä, niin että laske sitä takaisin, niin sitten se sattuu jäämään omaan hattuhyllyyn. Tällaisen tulee hienot matkamuistua. Katsottamaan, että se on sellainen hattu, niin ei aikaisemmin tullut kerran. Pärski tietää, että se on neuvostamassa hyvin, että hattujen kiertonopeus on 3 vuotta, että siinä ajassa se pallautuu omaan pian. Kyllä meillä. Kyllä. Minä ajattelin, että sitä ei olisi älyä sen myyvän huutokaupassa, niin ja vaikka kuinka hyvin pärjää. Kyllä kannattaa ainakin kokeilla, että nähdä. Niin se on oma pinolemmanen ihan oikein. Täällä on paljon semmosia kantajia ja ihmisiä, joita kannattaisi kyllä melkein kysellä, että vaihdetaanko. Joo, tuo näyttää erittäin hienolta tuolla tuo kulkueen pituusmassa ja muut, niin siellä on lippuja jo aika hienosti mukana. Erotan täältä hyvin kaukaa Suomen lipun kyllä siellä. Ja toinen vielä, vähän tunnistin sen. Kyllä, ja Suomen lippua heiluttaa siellä hallitseva maailmanmestari, monikertainen eukokannon kuningas Taisto Miettinen. No niin, näin se lähtee. Kerää heti jo. Aivan pisteitä tässä aiheessa. Kyllä siitä hyvää tulee. Vähän on kunnioitettu tähän asiaan. Ihan muuta, mutta on käynyt. Ja aivan on kohta sitten avajais. Marssi käynnistyy. Tosiaan kun Suomen lippu tulee kohdalle, niin nostaa ylös ja otetaanpa hattupiä. Viisi vuotta, kun ne kehitti tämmöisen kortin tähän.
Kello on 14.45 ja avajaisseremonia on valmiina alkamaan. We are ready for the open ceremony. Varmaan tietysti niin kuin käännetty jostakin soittimesta, patterit on loppuja niitä tuosta lähikioskilta hakemassa 1.5 AA-paristoja varmaan siis, mikä yleensä siihen käy just tämä suurempi pari. Se isompi maala. Voihan se olla, että joku se laulaa tai silloin. Joille laulaa ensin saada niin hienosti mieleen, että joudinhan se olisi voinut kyllä tämänkin marssin vetästä. Saakku. Niin kyllä, kyllä. No niin, ja nyt voi odotella, että jos marssi lähtee sieltä pyörimään. Yleisö.